Koetko katupartioliike Soldiers of Odinin lisäävän turvallisuuttasi? En. En koe. En mä oo ihan varma, ei oikeestaan. En koe, en ollenkaan. Miksi? Soldiers of Odin on mun mielestä ehkä vähän pelottava asia. Ei silleen, että mä tietäisin siitä hirveästi, mutta kuitenkin jollain tapaa mä oon saanut sellaisen vaikutuksen. Mun mielestä turvallisuus kuuluu ammattilaisille. En mä osaa sanoa, voiko tommosia nyt turvautua. Se ei ole sellainen virallinen organisaatio ja se kuulostaa olekaan hyvältä, että poliisi luottaa paljon enemmän. Onko liikkeen aatteissa tai toiminnassa mielestäsi mitään positiivista? Siinä on käynyt sillä tavalla, että varmaan pohjimmiltaan semmoinen isänmaallisuus sillä takana on. Mutta sitä isänmaallisuutta käytetään ikään kuin sen vihan ja semmoisen kohdistamiseen, että sillä on taustalla semmoinen isänmaallisuus, joka on jotenkin vinksahtanut. No kai, siinä on joku positiivinen idea. Mitä onko se toteutus ihan niin positiivista? En osaa sanoa. En usko, että mitä mä olen nyt kuullut, niin siellä on jotain epämääräisiä tahoja takana. Että se ei kuulosta ollenkaan hyvältä.